Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä tulee mun totuuden mukaan sitten ehdottoman oikeat mielipiteet vasemmiston masinoimista mediakampanjoista ja propagandaläjäyksistä tuolla somessa ja perinteisemmässä mediassa. Ja tää idea tähän videoon tuli siitä, kun viikonloppuna SDP yritti vyöryttää omaa hallituksen ja perussuomalaisten haukkumiskampanjansa tuonne mediaan, ja kuusi ä, puolueen ykkösvitjan jäsentä sitten tykitti tiedotetta toisensa perään, ja, ja tota, tarkoituksena oli tietysti saada ä, media ja erilainen media luomaan tämmöistä kohua, jossa sitten saataisiin perussuomalaiset ja hallitus nostettua ä, framille ja, ja tähtäimeen julkisessa keskustelussa, mutta ainakin toistaiseksi Iltalehti ja Iltasanomat raportoi lähinnä sen, että tämmöistä vyörytystä on yritetty tehdä ja tämä on yksi keino tässä vasemmiston loputtomassa likasten temppujen kavalkaadissa ja totta kai me voidaan aina miettiä että no että et, et onhan tiedottaminen osa poliittista viestintää ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja totta kai on, se on ihan totta, mutta kun yritetään vyöryttämällä, pakottamalla, yritetään saada kohuja aikaan, vuodetaan tietoja valiokunnista ja käytetään, suorastaan valehdellaan, käytetään virheellistä tietoa, jota yritetään somen ja, ja median kautta syöttää, niin kyse ei ole enää normaalista tiedottamista, vaan kyse on propagandasta ja nyt mä otan muutaman tämmöisen esimerkin tästä viime kuukausilta esiin. Näitä lukemattomia mutta mut, muutama teille, politiikan penkkiurheilijoille, äh, ehkä opitte jotain siitä, että miten mediaa kannattaa ja, ja puolueiden viestintää kannattaa seurata äh, silloin, kun kaikki edelleen näyttää vielä vilpittömältä ja äh, tuota, ehkä semmoiselta hyvän tahtoiselta. Monesti kohut ei synny ihan itsestään, vaan, vaan niitä kyllä masinoidaan. Ja me on työelämä- ja tasa valiokunnassa, eli tuttava, tuttavallisemmin tyvissä, käsitelty näitä poliittisten lakkojen rajoitusta ja poliittisten lakkojen ra rajoitusesitystä viime kuukausina. Ja, ja tämä vyörytys tietenkin alkoi SDPn ja SAK AY-liikkeen suunnalta jo viime vuoden puolella. Ja, ja, yksi niistä esimerkkeistä on lokakuussa, kun tuota, Demarit pyysi Ruotsin keskusammattijärjestön Lans pääekonomisti Laura Hartmanin ja tänne Suomeen ja, hän sitten kertoi, että, että mitä kaikkea pahaa ja hirveätä tässä mallissa on vikana ja vedottiin siihen, että ei tämä ollenkaan Ruotsin mallin mukaista. Tämä on myös yksi näitä valheellisia narratiiveja, joita vasemmisto on keksinyt, että Suomessa oltaisiin tekemässä Ruotsin mallia, vaikka me ei olla tekemässä Ruotsin mallia, eikä semmoista ikinä luvattu, vaan on tekemässä Suomen mallia. No, joka tapauksessa eh, ensin tehtiin tämä tilastyö tältä Hartmanilta, ja seuraavaksi sitten SDPn eh, AY-jyrä Lauri Lyly tiedotti, että et Ruotsista arvioidaan, ettei Orpon työmarkkinamalli tule kestämään, ja, ja kaikki muut vanhat eh, lätinät siihen perään. Eh, aivan selkeitä tilastyötä, jolla yritettiin vaan saada hallituksen uudistus näyttämään siltä, että sitä ei voi toteuttaa, tai se on huono, tai se ainakaan Ruotsin mallin mukaan. No, toinen esimerkki tulee maaliskuulta tältä vuodelta, kun tuota, SDPn puheenjohtaja Lindman sanoi eduskunnassa, että hän oli tuota, tavannut EUn työllisyysasioista vastaavan komissaarin Nikolas Smithin, ja tuota, tämä oli tämä Smith sitten väitetysti kysynyt Lindmanilta, että mitä siellä Suomessa oikein tapahtuu, ja oli niin kauheata ja kaikkea muuta. Se mitä, ja, ja tähän et esiteltiin vaan komissaarina, Tällä tavalla piilottauduttiin tämän tuota, tittelin taakse ja statuksen taakse. Ja tietenkin sitten Lindman ründas vielä tiedottamaan kärkiehdokkaasta työllisyyskomissaari Nikola Smithistä, että emme voi hyväksyä työntekijöiden ja liittojen oikeuksien polkemista ja niin edespäin. Se mitä näissä jäi kertomatta oli se, että Nikolas Schmidt on SED, eli tämä Euroopan se oli toki tämä ykkösehdokas, mutta hän on. Hän on myös tuota, eurooppalainen sosialisti ja hän siis toimii, tämä S&D on siis Euroop sosialistit ja demokraatit ryhmä. Miettikää, sosialistit ja demokraatit ryhmä ja se mitä Lindman ei nähäkseni kertonut, ehkä kerto, en tiedä, on se, että, että SDP edustaa tässä S&D, ryhmässä ää, ja josta siis, jonka ehdokas siis Smith oli. Joten käytännössä jälleen kerran tilastyö Suomeen, tilataan tämmöinen Smith puhumaan, sitten siitä tiedotetaan ja jätetään enemmän tai vähemmän varjoihin se, että, että tämä Smith kuuluu tähän tuota, demareitten viiden No sitten yksi, minkä varmaan suuri osa muista, jotka aktiivisesti lukee uutisia, niin maaliskuussa oli myös tämä Petteri Orpon pääministerimme tuo Strasbourgin reissu, josta sitten monen, tuota, median toimesta uutisoitiin, että, Petteri Orpo sai haukkuja ja ryöppyä ja kaikkea sitä tätä ja tuota. Mutta lopulta kyse oli jälleen kerran tilaustyöstä. Siellä oli esimerkiksi tanskalais Meppi, vanhan liiton sosialisti Nikolai Villumsen, hän edustaa muuten Tanskassa kuolevaa kansanperinnettä, omine aatteineen ja sekä tietysti sitten tämän sosiaalisten ja demokraattien puheenjohtaja Tuota, Peres ja, ja muutama muu, ja, ja siellä sitten kuumoteltiin ää, Orpoa. Ja, ja siitä sitten tämä onnistui, tämä mediakampanja, koska sitten moni lehti ää, ilmoitti tästä, että et, et Petteri Orpoa on ryöpytetty ja niin edespäin. Jos Marinin hallituksen kaudella oikeastaan olisi järjestänyt samanlaisia temppuja, jossa, jossa tuota, Marinin hallituksen ministereitä olisi yritetty kympillä vetää kölin alta ja sitten tehty vielä iso mediakampanja, asiasta, niin silloin olisi kuultu kaikki mahdolliset syytökset naisvihasta ja siitä, kuinka nuoret naiset sitä, tätä ja tuota, mutta nyt kun vasemmisto käyttää tätä tämmöistä työkalua itse, niin siitä ei tietenkään tule mitään muuta kuin otsikot. Tämä oli heiltä toki onnistunut mediakampanja, ei siinä. No sitten viimeisimpinä esimerkkinä tässä maaliskuussa on kuukausi sitten, niin, niin tota, Demokraattilehti, me, me siis käsiteltiin edelleen tätä poliittisten lakkojen rajaamista ja tota, Demokraattilehti eli SDPn päänen kannattaja uutisoi, että nyt alkoi lakkolakien runnominen, valiokunta paraikaa koolla, keskisormennosta ja niin ja näin ja noin. No se mitä pitää huomata, niin tämä valiokunta, valiokunta paraikaa koolla. Eli tämä on kirjoitettu 12. päivällä tämä, tämä tuota, uutinen ja tämä tuota, kokous alkoi 11 ja päättyi siis yhdeltä. Ja yleisesti ottaen pidetään tämmöisenä sanattomana sääntönä, että valiokunnan sisäisiä asioita ei vuodeta medialle, koska se murtaa sen luottamuksen ja keskustelun luottamuksellisuuden ilmapiirin siellä valiokunnassa, mutta tämähän ei oppositiolle käynyt. En tiedä, kuka tästä on vastuussa, mutta demokraatista päätellen voisi kuvitella, että ehkäpä joku demareista. Ja, ja sieltä sitten vuodettiin reaaliajassa kesken kokouksen esimerkiksi siitä, että, että ollaan päättämässä tai ollaan pohtimassa, että päätetäänkö asiantuntijakuulemiset ja peruutanko valiokunnan Kanadan kaukomatka tai siirretäänkö sitä en syksyyn, koska on, niin kiire aikataulu. Ja tästä sitten luotiin kaiken mahdollisia tuota, uhkakuvia siitä, että ollaan mukaan runnomassa läpi ja sitä, tätä ja tuota. No, niin kuin tässä ennustettiin tai väitettiin tässä, tässä jutussa, niin asiantuntijaku, asiantuntijakuulemisia siis ei päätetty sillä hetkellä, joten no, si, siitäpä päättelen, että hyvin. Kanadan matka kyllä siirrettiin, mutta se johtui siitä, että meillä oli niin valtavasti duunia tämän, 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 tämän lakiesityksen kanssa, että oli pakko ottaa lisää aikaa siihen, ja jos me oltaisiin menty sinne Kanadan matkalle, se mitä tässä jutussa ei taaskaan kerrottu, eikä oikeastaan missään muuallakaan, on se, että jos me olisi menty sinne Kanadan matkalle, ja me oltaisiin otettu kaikki ne ylimääräiset kokoukset, yli 10 tuntia ylimääräisiä kokouksia, tämän asian käsittelemiseen, niin me olisi saatu tämän, meillä olisi kaikki valiokunnan aika olisi mennyt kesäkuun alkuun asti tämän yhden ainoan asian käsittelyssä. Ja meillä on vaikka kuinka paljon muitakin esityksiä, lausuntoja ja mietintöjä tehtävänä, mikä olisi sitten tarkoittanut sitä, että kesäkuussa olisi pitänyt päämärkänä aamusta iltaan kokousta, että saadaan loput asiat ää, tuota, valmiiksi. Joten tietenkin me niin hallituspuolessa ajateltiin, että ennen kuin meille tulee se pakottava kiire tai ollaan myöhässä jostain, niin otetaan se aika sitten siihen. Mutta, mutta demarit ja vasemmisto-oppositio päätti käyttää tämän tilaisuuden levite levitelläkseen mediassa ää, ajatusta siitä, että nyt ollaan kiirehtimässä ja runnomassa ja pakottamassa lakkolakeja läpi. No, sitten viimeinen esimerkki vielä, tämä kansainvälinen työjärjestö Ilo, josta siis täytyy tietää, että se on enemmän tai vähemmän ammattiyhdistysjäsenten miehittämä tämmöinen elin, jolla ei ole mitään juridista lainsäädännöllistä valtaa Suomessa. Mihinkään asia oikeastaan. Ja näitä tämmöisiä samanlaisia tuota, puuhakerhoja on toki monia muitakin kuin vain tämä Ilo. Mutta vasemmisto tykkää puhua tästä ilosta sen takia, että se ajaa vasemmiston agendaa tämmöisenä AY-liikkeen työrukkasena. Ja viime viikolla, kun oltiin menossa työvaliokuntaan, en muista päivää, olisiko ollut keskiviikko vai torstai, niin ihmettelin, että miksi siinä on taas kamerat ovella ja mitä nyt on tapahtumassa. Ja aika pian sillä kokouksessa kävi ilmi, että ilolta on lähetetty tämmöinen kirje työministeri Satoselle, jossa vaaditaan sitten asiaa X, Y tekemään jonkinlaista selvitystä näistä tämän lakihankkeen vaikutuksista. Ja tuota, tämä oli jälleen kerran tilaustyö, yritys jarruttaa tämän hallituksen esityksen käsittelyä valiokunnassa, mutta nyt oli jo kun on käyty yli 20, 20 kokousta kun tätä asiaa, samaa asiaa on käsitelty, niin, niin asia sitten lopulta saatiin perjantaina maaliin, ja sitten se on tällä viikolla eduskunnan käsittelyssä. Mutta joka tapauksessa tämmöinen, tämmöinen tehtiin, ja se, mistä suunnilleen voi arvata, että kyse oli tilastyöstä, niin oli se, kun SAK-lakimies, sitten ilmoitti tästä, tästä asiasta ja tiedotti, että, että tämmöinen on tehty. Toki mekin sitten saatiin asia ajallaan tietää, mutta joka tapauksessa tämmöisiä mediastuntteja vasemmisto on tottunut tekemään ja ne menee yleensä aika sukkana läpi, joten halusin vain tuoda esille tämän, että kaikki ei ole aina siltä, sitä, miltä ne näyttää, vaan monesti tämmöisen, varsinkin kun ulkomailta tulee mukaan jotain kritiikkiä Suomea kohtaan, niin yleensä se on jonkinlainen tilaustyö, jonka vasemmisto on sitten näiltä lukemattomilta eurooppalaisilta tai kansainvälisiltä bulvanijärjestöiltään tilannut, ja sitten sillä yritetään luoda semmoista kuvaa aivan niin kuin Suomessa olisi tapahtumassa, jos jotain aivan hirvittävän kauheata tai poikkeuksellista vaikka todellisuudessa, vaikkapa työmarkkinauudistuksessa ollaan ottamassa, vaan kohtuullisen maltillisia askelia tämmöisen yleensä eurooppalaisen suuntaan, muun muassa näiden poliittisten lakkojen ää, rajaamisen suhteen. Mutta tämmöistä toivottavasti opitte jotain seuraavan kerran, kun ää, demarit ja vasemmistoliitto, vihreät, ketkä tahansa, hirveällä rytinällä vetää somessa, että kattokaa nyt tätäkin ja kattokaa nyt tätäkin, niin, niin silloin kannattaa yleensä seuraavan jälkiä ää, sylttytehtaalle ja, ja miettiä vähän, että kuinka vilpitöntä ja, ja kuinka Tuota, Totuuden mukaista tämä viestintä lopulta on niin kuin sanottua, poliittinen tiedottaminen on asia erikseen, mutta tämmöinen jatkuva vilunkipeli ja ihmisten harhaanjohtaminen, erilaisten häpäyskampanjoiden masinoiminen mediassa, niin se on sitten asia erikseen ja, ja minä en ainakaan koe, että se kuuluu varsinaisesti poliittiseen viestintään. Mutta sen pidemmittä puheitta täältä tähän, palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro!